Hyvät ystävät, olen Terttu Savola, Köyhien asialla puolueen perustaja ja puheenjohtaja. Olen ehdolla näissä eduskuntavaaleissa Helsingin vaalipiirissä. Nyt on tultu taas aikaan, jolloin kohta muutaman viikon kuluttua saamme päättää äänestyskopeissa, haluammeko tämän nykymenon jatkuvan vai haluammeko muutosta. Se on meistä äänestäjistä kiinni. Kukaan ei voi sitä estää, jos me muutosta haluamme. Itse olen sitä mieltä, että nyt tarvitaan suurta muutosta. Olemme tulleet yhdellä sanalla sanottuna jumalattomaan aikaan, jolloin heikompiosaisia kohdellaan julmasti. Se ei sovi tässä kristityksi kutsutussa maassa. Vanhukset kärsivät, näkevät nälkää ja heidän hoitonsa on retuperällä. Jopa joka toinen päivä joku vanhus tekee itsemurhan, mikä on ihan uskomatonta, mutta tilastojen mukaan totta. Heille ei palkata hoitajia, yleensäkään sairaanhoitajia ei palkata ja heille maksetaan liian huonosti. Pätkätyöt uuvuttavat heitä myöskin ja he muuttavat ulkomaille. Sairaanhoitajan työstä on maksettava kunnon korvaus, se on arvokasta työtä ja sitä on kunnioitettava myös rahallisesti. Opiskelijoiden ansioturvaa on korotettava. Nyt kehotetaan opiskelijoita ottamaan lainaa, mutta jokainen järkevä ihminen tietää, että lainanotto nykyaikana on riski, kun ei voi olla millään varma, että montakin akateemista loppututkintoa suorittanut ihminen saa töitä. Samoin työttömien ansioturvaa on korotettava. Ei ole syytä vahtia jonkun palkatun virkailijan, että onko joku työtön ehkä ansainnut 2 euroa enemmän jonakin päivänä ja sitten siitä lähetetään kirjeet ja korvausvaatimukset takaisin maksettavasta osasta ja myöskin karenssi uhkaa. Tämä ei ole arvokasta. On saatava jonkun euron enemmän tienata. Siitä ei tarvitse ketään kurittaa. Omaishoidon tuki on korotettava ja myöskin kotihoidon tuki. Ja niistä on maksettava kunnollinen korvaus. Se tulee meidän yhteiskunnalle paljon halvemmaksi kuin sairaala- ja laitoshoito. Myöskin nämä tuet on saatettava eläkejärjestelmän piiriin. On ainoastaan kunnioitettava asia, että ihmiset jäävät kotiin hoitamaan lapsia ja sairaita, ja heitä ei voi rangaista sillä, että he jäävät niiltä vuosilta ilman eläkettä. Myös pienyrittäjiä on rohkaistava ja annettava heille mahdollisuus yrittää. Tänä päivänä kehotetaan, että perustakaa yritys, mutta monta kertaa pienyrittäjien olot ovat niin huonot, että siitä ei tule sitten pitemmällä tähtäyksellä mitään. Täytyy ainakin vuodeksi antaa starttirahaa, täytyy myöskin vähentää työntekijäkustannuksia ja katsottava sitten, miten lähtee liikkeelle firma. Me emme halua maksaa vain isoille yrityksille, sellaisille, jotka lähtevät pois maasta. Heille ei pidä maksaa valtion tukea. Täytyy asettaa ehto, kuinka kauan heidän täytyy maassa toimia. On väärin, että ihmiset, jotka ovat tämän firman nousuun nostaneet työllään, joutuvat työttömiksi ja yritykset rahastavat ulkomailla. On paljon asioita, jotka ovat niin sanotusti retuperällä ja jotka pitäisi muuttaa. Pienten asioita pitää hoitaa. Sama on myöskin pienpuolueiden kohdalla. Olen kysynyt jokaiselta 200 kansanedustajalta, haluaisiko kukaan ehdottaa tehdä työtänsä, joka heille kuuluu, ja ehdottaa, että myös virallisesti rekisteröidyt oikeusministeriön rekisteröimät puolueet saisivat puoluetukea jonkin verran kampanjoidakseen, mutta yksikään edustaja ei ole luvannut sitä tehdä. He haluavat ottaa kaikki rahat itselleen. Ovatko nämä päättäjät oikealla paikalla päättämässä kansalaisten asioista? Kysyn vaan. Voimme harkita sitä itse kukin tykönämme. Nyt olisi aika päättää ja vaihtaa Suomen seuraavan 4 vuoden tulevaisuus. Olen käytettävissänne Helsingin vaalipiirissä. Minua voi äänestää ja minulla on lupa auttaa. Auta sinä minua auttamaan. Kiitos.